Millähän tuulella herra? Anteeksi Heidi keskeytys, mutta mä en tiedä kuvaako tää, kun tuossa vilkkuu toi punainen. Okei. Ja meidän selostus kuuluu. Niin kuin mulla näkyy sellainen nauhoituskuva tuolla yläkulmassa. Aika häiriintyy mun kommentit. Mä oon kakkonia teidän häiriintyy kommentit. Mitä hiekkaa tänne saatu asettaa tuolta seinään? Vähän seinällä. Tosi pientä. Mä yritän välttää ihmistä, mitä on niin. Joo, mun voisi niin kuuluu, aivan. Hyvä. Voitaisiin nyt katsoa ne jumpat, jos olette kaikki siinä. Tuletteko te vähän lähemmäs? Meinaatteko te, että näet sieltä? Niin, Veijaa häiritsee. Iso poika. Niin joo, no sitten. Mutta... Joo, ei se. Näetkö tietysti jokainen voi miettiä niin omat kriteerinsä, mutta jotain ylös nostamista vähän päälle. Niin se nousee istumaan, eli vedä enemmän niin alas ja eteen. Noin, maahan on hyvä. Olla semmoinen. Joo. Ryömiminen on. Silloin voi tehdä sen, että tulee aluksi hyvä. Se tulee aika hyvä nousu. Vähän seuraavaa. Noin, hyvä. No, nyt te näette, miten hirveän vaikeaa se on. Se on tosi hankalaa. Se on älyttömän raskasta niille. Eli sen takia näitä ei kannata tehdä niin ihan älytöntä määrää päivässä. Tuossa näkee, miten hankalaa se on pojalle. Joo, ei ole sen hirkuvaliolla. Löysyys häikkö tuolla Se hallitsee. Joo, mä näkin se oikein niin jännitti koko takajalka ja sai sen niin voimaan. Mutta siis periaatteessa tuossa niinku noustaan hissinä niin, että ne jalat ei niinku noin hyvä. Nyt se on etujalka liikkuu muuten ylös. Ja sitten siitä painutaan takas alas ilman, että mikään
tässä riippuu tietysti mikä on koiralle luonnollista, mutta Seijalle on nyt se, että etujalat liikkuu, pylly pysyy koko ajan samassa paikassa. Tää on ehkä se yleisin. Hieno sissi on ihan loppari. Sitten mikä on yleensä vaikea on istu seiso. Toi seisoman nousu on aina hankala. Minulle taas nousee niin, että sen etujalat ei. Sä voit valita nyt, että onko sulla niin, että etujalat ei liiku, jolloin se joutuu heittää takapää ylös. Vai se, että se nousee tosta ja kävelee etujaloilla itsensä ylös ja sitten kävelee takaisin istumaan. Se voi olla se koiralle luonnollisemmin. Mutta jos sulla on tuo maahanmeno tommonen, niin silloin se pitää nyt tässä olla etujalat, että se ei kokonaisliikkeessä niin kuin liiku siitä, eikö siellä? Kun ne tulee kaikki perässä. Onko sä huomannut tuomareissa, onko niillä ero tuossa, että arvostaako ne enemmän kuntoon? No siis yleensä ne käyttää kriteerinä sitä, että joko etujalat tai takajalat ei liiku, mutta esimerkiksi mun oma koira tekee niin, että sen keskiosa ei liiku, eli se napa pysyy paikoilla. Se on hirveän vaikea niille arvioida, mutta se on ihan yhtä hyväksyttävä. Eli se tekee osan asennonvaihdosta etujaloilla, osan takajaloilla, mutta kun se keskiosa pysyy samassa paikassa, niin se on ihan niin kuin hyväksyttävä. Olisiko taitava tuolla matala ja nippua? Vesi hyvä. Eli sitten perustamisen kriteereitä ei riitä, että koira astuu taaksepäin, vaan nähdään sen suoraan. Eli nyt voitte tulla tonne katsomaan tällä teille vähän. Se on ihan silleen. No niin, hyvä. Aika hyvin tulee vähän kääntää tonne päin. Ja tässä on tärkeää, että palkataan heti ensimmäisestä askeleestakin. Mutta nyt sitten näkee, kun koira ei tiedä, että jos se on jonkun puoli vahvempi, niin se lähtee perustamaan sinne, eli se tekee ihan semmoista banaaniperustusta. Mutta ei se tiedä välttämättä, että sulla on mitään muuta etujalat ja päällä käviessä kovaa eteenpäin. Ei sillä ole takajalkoja. Vähän kääntää tonne, eli on tarkkana, että itse ainakaan lähde siellä auttamaan tätä. Yritä mennä hyvin suorasta itse. Jopa minä pystyn sanomaan. Eli sä menet koko ajan sen liikkeen mukana, eli ota ihan yksi askeleen palkka, että se ei lähde kääntämään. Ai, hyvä! Yes, hyvä! Eli tossa ei ole vauhtia se nopeus, vaan se, että tekee sen huolellisesti. Mutta ne on tosi vaikeita asioita koirille. Kun ne haluaa juosta lujaa, niin se riittää, että etujalat nousee ja pää vie, niin takajalat on tuolla mukana. Niin ei ne tiedä, että siinä on niitä jalkoja. Se on niin kuin epäolennaista niille. Hyvä. Siihen näkee, että se takaosa tekee tosi paljon nyt töitä. Se on aivan niin kuin ihan laittaa. Se on tuollainen homeskeli. Mutta sen takia noita kannattaa niin tehdä jo nuorten koirien kanssa. Se helpottaa sitä elämää myöhemmin. Hyvä. Tosi hyvä. Voi mikä kenttä. Hieno. Taitavaa. Aivan väkisyö koko ajan. Tehdään vaikka ihan yksi pentuluokitulla ja otetaan sitten paukku, se on aivan niin kuin poikki. Saatko pystyä sinä vai En tiedä, osaan peruuttaa.